Hyvää huomenta, pesto tittare. Paska kokkari. Siellä on Black Widow parkissa. Joo. Olen täällä urheiluopiston lähistöllä. Rinteiden tuossahan ne on ja hotelli. Toinen päivä, niin se on peikko perjantai, toinen päivä syyskuuta. Syksy on alkanut ja tosissaan se on alkanut. On täällä kyllä jäätävät kelit ja joo, ja sitten semmonen asia täytyy sanoa, että milloin minä maanantaina, kun minä se videon tein viimeksi, niin minun piti niinku tervehtyä. Mutta eihän se mennyt ihan niinku Strömsyssä. Ei ollenkaan. Persetti on ne. Mitä minä olen nyt? Neljäpäin vähän maannut tuolla vetissä. Kyllä veti aika semmosessa heikko happe. Sanon minä. Että nyt ei niinku, oli ihan niinku, varmaan paleilutin nyt ihteeni, kun mulla on tota, ei oo enää sortsit, mutta tää on sit niinku paleetti. Paleettihoustu, joo. Sukkahoustu. Trikohoustu. Olis saanut olla alla kyllä kerrasta housta. Mutta mä en nyt ruvennut trikoomieheksi, mä oon päättänyt. Mä niin tykästyin kesällä niihin trikoosortseihin, että nyt saapi sama jatkuu talvella sitten trikoohousujen syksyllä ja talvellani kanssa. Tämmöstä täällä. Talvitrikoohoustukin tilasi. Onhan ne mukavat semmoset. Tuntuu niinku esi housuja ollenkaan. Tykkään olla sellainen. No olenhan sentään villihenkinen. Vapaa sielu. Joo, en tiedä. Pää ei oo ihan pehmennyt tässä. Ihan tuntuu, että älly on mitään. Eilen vielä kaupasta ruokakassia kannon, niin hengästytti. Katsotaan miten tää. Kyllä tää tästä nyt. Minä olen terve ja minä parani. Kyllä ottaa keuhkoihin vielä, että nyt pitää ihan tuo pyöräilyhin jo oli ehkä vähän liikaa. Tämä on nyt kävelylenkki tässä nyt ihan palataan tähän tämmösen kuntoutusohjelman kautta tähän liikunnan riemuihin. Niin ja tosiaan kerraston paita on jo alla. Vitsi vasta niitä pistin tuossa kesä olin tulossa niin kaappiin ja tuntui, että niitä ei ikinä tarvii. No mitä vielä? Näin se vaan tullut tää talvi. Jokahan nuuskamuikkunen on lähtenyt. Tiedätkö? Kohta se varmaan lähtee. Tässä on tämmönen saunatsydeemi. Yksityisalue. Eiköhän tämä on niinku... No, niin. Joo. Mutta ei kai sinne mitään. Tämmösiä kuulumisia täällä. Tänään on muuten J.R.R. Tolokkienin kuolinpäivä. Siitä tuli mieleen, että pitäisi lukea kuninkaan paluu. Lord of the Ringsista. Mä 2 vuotta sitten syksyllä luvin ne 2 osaa. Nyt pitää kuninkaan paluu kyllä lukke tänään syksyllä. Mitäs täällä on? Tämmösiä ilmanvaihtoputkia. No jotakin on siis maan alla. Onko tää viemärihommia vai? Tuolla on sitä lunta. Ensi lumen laduille ilmeisesti. Mutta joo, oliko mulla vielä? Oliko tässä kaikki? Kyllä se tästä. Missähän sitä kävis kävelemässä jonkun pikkulenki? Nyt ei juosta persetti. Niin joo, kyllä. Hengissä ollaan tosiaan. Joku oli kyllä vielä assi.
No niin, katsottais tulla vielä juttava. Ei siinä mitään, rauhaa ja rakkautta. Kaikkea hyvää. Katsellaan.